käydä vähän läpi noita kotimatseja. Siinä pääsit ottamaan sankarin viitan Kreikkaa vastaan ja tekemällä tasoitusmaalin, niin mitäs kun tuota on maisteltu tässä jonkin aikaa, niin miltä, minkälaiset fiilikset siitä jäi? No kyllä se, se on jo unohtunut aika päiviä sitten, että niiden kotiottelujen jälkeen niin palattiin taas arkeen, mentiin Norjaan takaisin jatkaa sarjapelejä, että ei niitä niin hirveästi makusteltu enää sitä jälkeenpäin, että hetkeen se tuntui hyvältä, mutta seuraavaa maalia odotellessa. Nimenomaan. Tosiaan Romania-matsissa sitten ei tullut maalia ikävä kyllä Suomelle ollenkaan ja nyt sitten täällä Unkarissa niin pikkasen paineita siihen suuntaan, että pitäisi se 3 pinnaa hoitaa. On, mutta sehän on totta kai joka peli, mikä meillä tässä lohkossa on, niin me lähdetään voittamaan. Että jos me pystytään ihan sitä omaa huipputason peliä pelaamaan, niin me pystytään voittamaan joka joukkue tässä lohkossa. Että se on, niin kuin, se on normaali odotusarvo ennen kuin lähtee peliin. Totta kai, jos 3 pistettä haluaa saada, niin pitää myös maali tehdä. Mutta tässä viikon aikana nyt kun reenaillaan, niin käydään sitä läpi. Mikä siinä on tavallaan tökkinyt siinä maalin teossa? Suomi ei ole nyt tässä viime aikoina ihan liikaa kuin minkään niitä pyyreitä. Hei, no ei, joo. Meinasin sanoa, että terveistä hyökkäille, mutta ei sentään. No esimerkiksi viime pelissä niin meillä oli vähän nihkiä. Meidän koko joukkueen niin hyökkäyspelaaminen ei saatu oikein palloa liikkeelle nopeasti. Ja sitä kautta Romania pystyi sitten tukkiin meidän niin omaa hyökkäyspeliä aika täysin. Että mä näkisin se siinä, että saadaan Unkarin äijät liikkeelle nopeasti 1-2 kosketuksen peliä. Mä uskon, että sieltä tulee niitä mallintekotilanteita sitten. Miksi sunhan ruoskii teitä pakkeja nousemaan? Nousemaan ja nousemaan ja nousemaan. Että liikaa he kuulemma vois sieltä nousta, niin kerro vähän minkälaisia evästyksiä toi, miksi sun teille laitapakkeille pitää? No siis sehän on just sitä, että pitää olla ihan alkutilanteessa viimeisessä linjassa antamassa painetta sinne vastustajan pakille ja saada vastustajan laituri epävarmaksi siitä, että missä sen pitää olla. Ja sitten kun saadaan pallo sinne hyökkäysalueelle, niin boksista pitää löytyä äijä, että on mahdollisuus tehdä maali sieltä. Ja se on kyllä ihan omaan tämmöiseen, tykkään pelata hyökkäävää jalkapalloa, niin mikä siinä on mukavampaa kuin nousta sinne boksiin aina. Niin pysyy kuntokin hyvänä, kun tulee kilometrejä siinä aika paljon. Niin, meidän kun kellaan ees taas sitä laitaa, niin kyllä siinä kilot karisee. Kyllä. Vähän seuraa joku asiaa. Tuossa tuo maajoukkuekaveri Joona kampitti teet sinne 3. sijalle. Mitenkäs paljon se kirpas? No kyllä se kirpas. Että vielä niin pitkä oltiin kuitenkin itse siinä hopiassa kiinni, että sitten tuollain päästä Ruusenpori ohi viimeisellä kierroksella, niin en ihan vielä ole tyytyväinen tuohon bronssiseen mitaliin, mutta ehkä sekin ajankas sitten tulee paremmaksi fiilis siitä. Että mutta kokonaisuus, kun miettii, mistä lähtökohdista lähdettiin kauteen ja meitä ehkä otettu ihan sinne niin ylös. Ja totta kai seuraalle historialle niin ensimmäinen mitali Tippeliiganista, niin siinä mielessä pitää olla tyytyväinen, mutta ehkä tapa, millä se tuli, niin olisi voinut olla vähän toinen.